Tämän luennon aikana selviää, että mikä on kokaru. Luentodiat linkkeineen ne löytyy jo mun ei-kaupalliselta kotisivulta kasasenkoutut.fi ja sieltä otsakkeella Mikä ihmeen kokaru. Tässä on mun sidonnaisuudet. Ja mä nyt laitoin siihen kaikenlaista, koska onhan tämä kokaru paitsi terveyden, niin myös ilmaston kannalta verraton vaihtoehto ja minusta se on hieno juttu. Optimaalinen ruokavalio. Kun ruokavalioon lisätään kehoa ja mieltä hoitavia aineksia, ne kuin huomaamatta syrjäyttää elimistöä kuormittavia elintarvikkeita pois. Kyse on siis hyvää tekevistä valinnoista ja vaihtamisesta, ei niinkään luopumisen eetoksesta. Optimaalisessa ruokavaliossa hoitavien ainesosien osuus verrattuna haitallisiin on mahdollisimman suuri. No, mitäs hoitavia tai haitallisia aineksia ihmisten ruokavalioista esimerkiksi löytyy? Ravintotekijät tulee paketeissa. Kun ne saadaan koskokasvisruuasta, samalla saadaan paljon hyvää ja monen haitallisen ainesosan määrä vastaavasti vähenee. Esimerkiksi C-vitamiinia ei saa juuri lainkaan eikä antioksidanttisia polyfenoleja ollenkaan eläinperäisestä ravinnosta myös välttämättömän omega-3 rasvahapon eli alfa merkittävät lähteet ovat kasviperäiset. Kesäkuussa julkaistiin analyysi Empower-tutkimuksesta. Siinä alsiin sairastuneita seurattiin vuoden verran. Korkeimmat versus alhaisimmat alfa omanneisiin omanneisiin potilasneljänneksiin ensin mainittujen, eli kellä sitä alfa oli eniten veressä, kuoleman riski alssiin vuoden aikana oli puolet pienempi. No noista haitallisista aineista. Näitä kuiduttomia sokerin lähteitä on esimerkiksi sokeriset virvokkeet. Ja tulehduttavaa ja maksan rasvoittumista lisäävää palmitiinihappoa on palmurasvassa, lihassa ja maitorasvassa. Yllättävän paljon myös niin kutsutuissa kevytjuustoissa ja markariineissakin. Kolesterolia ja arakidonihappoa on kaikissa eläinsoluseinämissä. Eläinproteiinin sisältämät haaraketjuiset aminohapot eli -A -A ja verirauta eli hemirauta lisäävät hapetustressiä. Sekasiojen suolistobakteerit valmistavat lihan karnitiinista ja munien koliinista plasmaa tahmoittavaa trimetyyliamiinioksidia. Suolaa kertyy huomaamatta muun mm. muassa viljatuotteista, liha- ja kalaruista sekä juustoista. Myös heinästen kanssa kannattaa olla tarkkana. Vain kaksi promillea suomalaismiehistä ja neljä prosenttia suomalaisnaisista pitäytyy suolasuosituksessa, joka on korkeintaan viisi grammaa vuorokaudessa. Kun maksimoidaan terveyttä edistävät ravintotekijät ja minimoidaan haitalliset ainesosat, tämän pohjalta on hyvä rakentaa itselle sopiva ruokavalio. Tuossa vasemmalla on elintapalääkärikollega Michael Gregerin Daily Dozen, eli päivän tusinaa mukaileva muistilappu kokarun toteuttamisesta. Tusinasta, mikä tuohon on kirjattu, niin siitä puuttuu maustamiseen suolan sijasta suositellut yrtit ja kohta 12, joka ei ole ruokaa ensinkään, vaan liikunta. Mutta sen Michael Greger halusi siihen lisätä. Koko toteuttamisen tueksi on saatavilla maksuttomat kännykkäsovellukset, ja sellainen löytyy myös suomenkielisenä. Tuossa on siihen linkki, eli Habinator. Koko on ryhtyneitä. Se yllättää monipuolisuudellaan. Maailman 400 000 kasvilajista Jopa 300 000 on syötäviä, mutta ihminen hyödyntää niistä vain 200. Ja tämä tieto on agrologi John Warrenilta tuolta Iso-Britannian yliopistosta. No, toteutti kokarun sitten miten monipuolisesti hyvänsä, niin huolehtia täytyy B12-vitamiini 1 milligramma kerran tai mielellään kahdestikin viikossa. D3-vitamiini joko auringosta ruskettumalla, mikä on se luontainen lähde, tai yksi mikrogramma per painokilo purkista, sekä jodi joko sertifioiduista levävalmisteista tai pillerinä. Kalsiumin suhteen on hyvä tietää, mistä sitä saa, mutta palataan siihen ja sitten tähän ravintolisäaiheeseen vielä erikseen myöhemmin. Kokarun erikoisuus on se, että vähärasvaisesti toteutettuna se hoikistaa ilman kalori- tai annoskokorajoituksia. No, miksi kokarussa suositaan pähkinöitä ja siemeniä hyvien rasvojen lähteenä? Missään elintarvikkeessa energia ei ole niin tiheässä muodossa kuin öljyissä. Öljyhän on niin energiapitoista, että sillä voi lämmittää taloja ja liikuttaa lentokoneita. Yksi ruokalusikallinen rypsi tai neitsyt oliiviöljyä sisältää kaloreita ihan saman verran kuin aiheestakin pahamainen palmuöljy, 120 kilokaloria. Coca-Cola-yhtiön perustaman Global Energy Balance verkoston idea kaloreiden samanarvoisuudesta, eli siitä, että on aivan sama, mistä kalorit tulee, niin se ei toimi käytännössä. Ei kukaan tietenkään syö pelkkiä ituja, ja vaikka litran eli 120 kalorin edestä niitä ahmimalla ei ehkä pääse kinesiin ennätysten kirjaan, niin kyllä tuommoisella <laughs> annoksella keräisi ravintolassa huomiota. Mutta saman energiamäärän, 120 kaloria, voi kulauttaa kurkusta alas ihan huomiota herättämättä lasillisella kokista. Sitten ihmetellään, miksi lapset lihoa. No, ajatellaan asiaa vähän toiselta kantilta, eli tämän suositellun rasvan määrän sisältämien kaloreiden kautta. Diabeteslehdessä julkaistusta ravitsemuksen kymmenestä käskystä ensimmäinen oli juurikin Global Energy Balance-verkoston mukainen, eli kalorikalorista. Saman jutun käskyihin kuului myös nauttia rasvaa jopa 531 kilokalorin edestä vuorokaudessa. Mahalaukun täytettä noilla ö, rasvasta kertyvillä kaloreilla saisi alle desilitran verran. Ö, koko, kokarussa ö, hyvät rasvat saadaan siemenistä ja pähkinöistä. Ö, mitä jos syötäisinkin tuo vajaa desilitra kokarun kuuluvia pehmeiden rasvojen lähteitä? Ainoan välttämättömän omega-3-rasvahapon eli alfa alfalinoleenihapon tarve tyydyttyisi jo puolesta kourallisesta Saksan pähkinöitä. Mutta suositellun rasvamäärän tilavuudella, eli 0,75 desilitraan, kokarusta mahtuu mukaan muitakin hyvien rasvojen lähteitä. Maapähkinälevitettä ja pellavasiemen rouhetta. Energiaa ei kerry puoliakaan siitä, mitä prosessoiduissa rasvoissa. Entäs muu ravintosisältö? Kun välttämättömän omega-kolmosen eli alfa-linoleenihapon lähteet valitaan koko saadaan prosessoituihin rasvoihin verrattuna puolet vähemmän energiaa, yli 9 grammaa hyödyllistä kasviproteiinia, yli 5 grammaa kuitua ja puolet vähemmän kovaa tulehduttavaa rasvaa. Bonuksena saadaan vielä folaattia 10 prosenttia päivän minimitarpeesta. Magnesiumia magnesiumtabletin edestä. Kalsiumia 10 prosenttia vuorokausitarpeesta ja rautaa 2 milligrammaa. Tuo 2 milligrammaa saattaa kuulostaa vähäiseltä, kun hedelmällisessä iässä olevan naisen tarvio on 15 milligrammaa, mutta miehen 9 milligramman tarpeesta 2 milligrammaa on lähes neljännes. Ja verrataanpa muita raudanlähteitä. Ravitsemusterapian perusopinnoissa ohjattiin arvioimaan kasiperäisen raudan tarve eläinperäiseen verrattuna kertomalla veriraudan pitoisuus 1,8. Mutta silti nuo kasiperäiset lähteet pärjää varsin mukavasti. Ja edelleen koko kasvispaketeista saatu rauta, se ei kuormita hapetustressillä, koska siinä tulee aina mukana, mukana tuota, antioksidantteja ja muuta hyvää. Eikä se Siten tulehduta, kuten hemi, eli verirauta. Kokokasviksista voi koota vaikka terveellisen hampurilaisen. Hampurilaisia ja muita pikaruokia kutsutaan roskaruuaksi, mutta mikä niistä tekee roskan? Tuskin, tomaattisiivu, sipuli tai lehti. Tätä kokokasvishampurilaista voisi kutsua kokarulaiseksi. Ja sille kertyy kokoa, koska raaka-aineiden energiatiheys on matala. Toisaalta ravintotiheys, eli vitamiinien, hiven ja kivenäisaineiden pitoisuudet ovat korkeat, ja kuitua yhdestä kokarulaisesta saa peräti 14,4 grammaa. Kovaa rasva ja suolaa on vain murto-osa lihajuustohampurilaiseen verrattuna. Tässä Finelin laskelma kokarulaisen ravintosisällöstä. Tuo dia löytyy Kasasen kootut sivustoni tiedostosta Miksi Suomi lihoo osa neljä. Kovan rasvan saantisuositus on korkeintaan 10 energiaprosenttia. Kokarulaisessa se jää alle puoleen. Proteiinia yhdestä kokarulaisesta saa 28,4 grammaa. Sitä hyödyllistä kasviproteiinia. Eli 26 energiaprosenttia, kun suositus on 10-20 prosenttia energiasta. Mutta ei tosiaan haittaa, kun kasviproteiinin runsas kansaanti koko ei kuormita elimistöä. Koko kasvisten proteiinin mukana saadaan aina myös kuitua, mikä kylläisyysvaikutuksineen käytännössä estää liiallisen kasviproteiinin saannin. Muun muassa nämä seikat erottavat kokarun muista ruokavalioista. Noista linkeistä, jotka näkyy alle viivauksina, pääsette lisämateriaaleihin. No, otetaan tuosta yksi yksityiskohta. No kuidut lähempään tarkasteluun. Kaikki kokarun ruokainen ryhmät sisältää kuitua. Miksi se on niin tärkeää? Kuidut voidaan jakaa imeytyviin ja imeytymättömiin. Niillä molemmilla on omanlaisiaan terveyshyötyjä. Useimmat kasvikunnan antimet sisältävät niitä molempia, mutta eri suhteissa. Eli sama homma kuin noissa proteiineissa, aminohappokoostumuksissa. Liukoiset kuidut suojavat limakalvoja, tuottavat kylläisyyttä, hidastamalla mahalaukun tyhjenemistä ja tasaamalla verensokeria. Liukoisilla kuiduilla on myös kolesterolia alentava vaikutus ilman, ja tästä seuraa, että ilman muita ruokavaliomuutoksia liukoisen kuidun käyttöä lisäämällä LDL-kolesteroli voi laskea 50 prosenttia. Imeytyviä kuituja ovat muiden muassa beta-glukaanit, kumit, musiinit ja pektiinit. beta tutuin on kauran ja ohran kolesterolia alentava muoto sienten ja sakkarmykeessä sere hiivan tuottamat beta ne vaikuttaa hyödyllisiltä verisoniterveydelle ja myös immuniteetin tehostajina, ainakin jos uskomme näiden kaupallistamisesta vastaavien tahojen rahoittamien, rahoittamia tutkimuksia. No, äh, parmesaan ja maltaan muistuttavista ravintohiivahiutaleista saadaan tosiaan sitä hyvää makua ja ne ovat myös hyvä sinkin lähde, ellei sitten muuta. Aktiivia suolistotulehdusta sairastaville ravintohiivahiutaleita ei suositella juurikin tuon immunipuolustusreaktioita voimistavan vaikutuksen takia. Kaikki koko kasvikset sisältää imeytymättömiä kuituja, toiset enemmän kuin toiset. Hyödylliset paksusuolibakteerit elävät kuidusta. Ne tarvitsee kuituja myös tuottamaan lukuisia terveysvaikutuksia omaavia lyhytketjuisia rasvahappoja, eli short chain fatty acids. Nämä rasvahapot happamoittavat paksusuolen sisältöä ja se estää haitallisten bakteerien kasvua ja pienentää paksusuolisyöpäriskiä. Kuidut laimentaa ulosteen haitallisten aineiden pitoisuutta. Ja jos mietitte, niin hevosen ja kissan kakkojen ja virtsankin auraumeissa, niin niissä on vissi ero. Kaikissa eläinsoluseinämissä on kolesterolia ja tulehduttavaa arakidonihappoa, mutta ei yhtään kuitua. Kaikissa kasvisoluseinämissä puolestaan on aina kuitua, mutta ei kolesterolia mitätöntä määrää enempää. Hoikistumista toivovan on hyvä tietää, että jäähtyneiden ja uudelleen lämmitettyjen perunan ja pastan tärkkelys sisältää vain 2,5 kilokaloria 4 kilokalorin sijasta grammaa kohden. Tottumattomalle kuitujen äkkiväärän lisäys voi aiheuttaa vatsanpuruja. Kuidun määrää voikin lisätä vähitellen ja resistentin tärkkelyksen imeytyvyys lisääntyy huolellisella pureskelulla, jolloin syljen amylaasi auttaa asiaa. Ja pureskelu on tärkeää myös suuterveydelle. Ja sehän vaikuttaa taas sitten ihan koko elimistöön. Monipuoliset kuidut ovat vain yksi koko terveyttä edistävistä osatekijöistä. Edelleen kuitujen lukuisista hyödyistä lyhytketjuisten rasvahappojen muodostuminen, sekin on vain yksi ja jo nämä lyhytkettyiset rasvahapot vaikuttaa käytännössä kaikkialle, minne veri kiertää, myös aivoihin. Kylläisyyshormonien lisäksi kuitujen ansiosta suolistossa syntyy yli 90 prosenttia serotoniinista ja noin puolet dopamiinista. Yksi konsti kasvattaa kuidun kanssa pärjäävän bakteerikannan osuutta on syödä runsaasti polyfenoleja sisältävää ruokaa. Sata polyfenolipitoisinta ruoka-ainetta olen listannut tiedostoon ruokaolkoon lääkkeesi osa 3b hevi. Ja siihen pääsee myös ö, tuon aiemman ja tämänkin dian linkistä polyfenolien kohdalta. Ja nämä tosiaan diat löytyy jo sieltä musivustolta. Edellä käytiin läpi syitä ja tässä on lueteltuna sitten seurauksia siitä, kun kuidun määrä lisääntyy, kytevä tulehdus vaimenee ja hapetustressi vähenee. Tämän jälkeen tuskin kukaan ihmettelee, että miksi mä aina jaksan jauhaa kuiduista. Koska jokaisessa kasviksessa on omanlaisensa kuituprofiili, monipuolisuus on kokarussakin valttia. Tässäkin diassa alleviivaukset ovat merkkinä avautuvista linkeistä näistä aiheista kiinnostuneille. Kokarussa kiinnitetään huomiota kasvilajien monipuolisuuteen ja ravinnon värikkyyteen. Syö sateenkaaripäivässä. päivässä. Se on hyvä muistisääntö, joka kerryttää huomaamatta antioksidantteja. Niitähän tarvittiin hapetustressin kompensointiin. Niinpä, mitä enemmän stressiä, sitä hanakammin väreihin kannattaa käydä käsiksi. Kversetiini, kemperoliin, aringeniini, hesperidiini ja myrisetiini ovat esimerkkejä antioksidanttisista flavonoideista. Yli 10 000 suomalaismiehen ja naisen ruokavalion flavonoidipitoisuuksia verrattiin 15 vuoden tautirekisteritietoihin. Tulosten tulkinnassa vakioitiin iän ja sukupuolen lisäksi ammatti, painoindeksi, tupakointi, diabetes, ravinnon kokonaisenergia, kolesteroli, kova rasva, ja E-vitamiinit sekä beta koska tutkijat halusivat esille juuri flavonoidien, ei niinkään kasvikunnan antimien kokonaisvaikutusta. Ja kattokaa noita lukuja. Lähes 60 prosentin vähenemä keuhkoja eturauhassyöpä sairastuvuudessa. Voi vaan kuvitella, millaiset otsikot oltaisiin nähty ja lääkekoulutuskiertueet järjestetty, jos jollain lääkemolekyylillä oltaisiin aikaan saatu puoliakaan näistä. Astman väitetään olevan krooninen parantumaton sairaus, mutta omasta kokemuksesta tiedän, että se ei sitä ole edes vuosikymmenien turhan sairastamisen jälkeen. Oli aika kiva heittää heipat astmalle. Ihmisillä pitää olla oikeus tietää. Ja kaiken kukkuraksi nämä flavonoidit, ne on jälleen kerran vain yksi monista kasvien biologisesti vaikuttavista ainesosaryhmistä, joiden antioksidanttisia terveysvaikutuksia ei ole voitu pillereillä jäljitellä. Mutta on yritetty kyllä. Tuossa oikealla kaaviossa on joitakin esimerkkejä yli sadasta tuhannesta kasvien bioaktiivisesta yhdisteestä. Suomalaistutkimuksessa hyödyllisiksi osoittautuneet flavonoidit, nämä on korostanut tuossa keltaisella. Tutkijat, tutkimuskeskukset, lääke- ja elintarviketeollisuus sekä muut instituutiot ne on patentoinut tähän mennessä 92 bioaktiivista kasviyhdistettä sisältävää valmistetta. Niistä 13 on saatettu jo markkinoille. Ja kun näihin juurisuihin eli muiden elämäntapojen ohella liian vähäiseen kasvisten käyttöön ja liialliseen elinturhakkeiden kulutukseen ei käytettävissä olevin keinoin haluta puuttua, niin sairauksiahan riittää hoidettaviksi. No, kuinka nopeasti voidaan sitten tuloksia odottaa? Tässä tutkimuksessa 20 ylipainoista 30 tervettä henkilöä satunnaistettiin kahdeksi viikoksi ensin joko vähärasvaiselle korkea kokarulle tai rasvaiselle eläinperäiselle ketogeeniselle dietille. Ja suoraan sitten kahden viikon kuluttua tutkittavat vaihto dietin toiseen. Verikokeet otettiin alussa ja kummankin diettijakson lopussa. Kalori- tai annoskoko rajoituksia ei ollut kummallakaan dietillä. Tutkittaville tarjottiin kaikki ruuat ja juomat. Ketogeenisellä dietillä paino putosi kilon jo viidessä päivässä ja kahdessa viikossa 1,8 kiloa. Kokarulla painoa lähti vain kilo kahdessa viikossa. Mutta kehon kostumusmittauksessa kävikin ilmi, että ketodiettijaksolla tutkittavilta olikin lähtenyt nestettä ja lihasta ja itse asiassa vain niitä. Rasvamassan vähenemä ei heillä ollut tilastollisesti merkitsevä. Kokarulla taas rasvaton massa pysyi lähes ennallaan rasvamassan vähetessä tasaisesti päivä päivältä. Eli kokaru on tuossa tuo sininen viiva. Terveiden ylipainoisten koehenkilöiden herkkä CRP oli lähtötilanteessa keskimäärin 2,1 eli selkeästi koholla. Ketodietillä se pysyi ennallaan. Kokarulla se laski 43 prosenttia kahdessa viikossa 1,2. Meidän päihin on pienestä pitäen taottu, että kahdesta sinun on huolta pitämään proteiinista ja kalsiumista. Todellisuudessa suomalaisten huolten pitäisi olla aivan toisaalla. Suurin osa syö liian vähän hyviä, koko kasvisruuista peräisin olevia hiilihydraatteja ja sen vuoksi kuitujen ja hermoston kehitykselle ja toiminnalle välttämättömän folaatin saanti jää todella heikoksi. No, entä se kalsium? Kyllä ihmiselle parasta maitoa on ihmisen maito, juuri niin kauan kuin imeväinen sitä elämänsä alkumetreillä tarvitsee. Mutta mistä koko kasvissyöjät saavat kalsiuminsa? Maailman ehkä kuuluisimman ravitsemustutkija Walter Willetin ja myös WHO on mukaan kasviperäisesti syöville 625 milligrammaa kalsiumia olisi riittävä. Maakohtaisiin ravitsemussuosituksiin maitoteollisuus on vaikuttanut tosi vahvasti, eikä yli gramma päivässä kalsiumin suosituksille käytännössä ole vankkaa tieteellistä pohjaa. Mutta muistetaan, että liian niukka kalsiumin ja liian vähäinen D-vitamiinin saanti ne eittämättä haittaa luuterveyttä, niin on hyvä tähdätä tuohon 700 mg. Mutta sen voi koostaa monella tavalla. Tuossa on yksi esimerkki, eli syömällä kaksi appelsiinia, lehtikaalilla ryyditetyt kolme palaa juuresleipää, kolme ruokalusikkaa manteleita ja puolitoista desilitraa herkoita antaa tuon 700 mg päiväannoksen. Mutta etenkin siirtymävaiheessa kalsiumin voi turvata kätevästi myös kasvijuomista. Niissä ei ole lainkaan kolesterolia eikä bakteeriperäisiä endotoksiineja. Ja edelleen, siinä missä lehmämaitotuotteissa kaaliumin suhde natriumiin on vain neljän luokkaa, niin kasimaidoissa noinkin, noinkin hyviä löytyy. Ja aminohappokoostumuskin on kasvimaidoissa elimistöä vähemmän kuormittava. No, mitäs ravintolisiä kokokasvisruokailija sitten tarvitsee? B12-vitamiinia 1 milligramma kerran tai kahdesti viikossa, jos on ikää yli 65 vuotta. Jos käyttää diabeteslääke metformiinia tai jotain happosalpaa ja näitä närästyslääkkeitä, niin silloin koka, koka ruokailijan on hyvä ottaa se kahdesti viikossa ja muille sitten se. 1 milligramma viikossa. jos on munuaisten vajaatoimintaa, niin silloin suosittelen valmistetta, mutta muille syönokopolamiinivalmiste on parempi, se imeytyy tehokkaammin. Ä, se metylikopolamiini on ä, munuaisten vajaatoiminnassa turvallisempi, niin sen takia tämä suositus. Jotkut pitää B12-vitamiinilisän syömistä kerran tai kahdesti viikossa ihan luonnottamana, mutta itse asiassa mikään eläin ei osaa sitä valmistaa. Bakteerit osaa. Märehtiöiden pötsibakteereissa sitä syntyy koboltista, eli märehtiöille annetaan rehussa joko kobolttia tai suoraan tuota B12 ja muille tuotantoeläimille B12-vitamiinia valmiste menee sinne rehuun. Et sen voi ottaa eläimen kautta tai purkista. Ja luonnon eläimet saa sitten v 12 siitä ansiosta, että maassa on bakteereja, jotka osaa sitä valmistaa. D-vitamiinille kätevä nyrkkisääntö on se yksi mikrogramma per päivä per oma painokilo, vaikka olisi ylipainoa, mutta jos painaa yli 100 kiloa, niin tosiaan kannattaa määrittää se DOH25-pitoisuus ennen kuin lähtee lisäilemään ominpäin annosta yli 100. Jodia 150 mikrogrammaa päivässä. Seleni saatiin sieltä parapähkinöistä. Yksi tai kaksi päivässä riittää. Ja siinäpä ne oikeastaan oli, eli B12, D3 ja jodi on hyvä huolehtia. Ja tuossa tiedostossa ravintolisät, Siinä on sitten tarkemmin näistä kaikista. Jokainen voi lähteä eteenpäin omalla tyylillään, että onko se, että vaihtaa yhden aterian viikossa kokaruksi. Silloin se tapahtuu tosi hitaasti. Tai aloittaa vaikka aamun kokaru kaurapuurolla ja lisää siihen kaikkea todella värikästä, tai jonkun muun aterian. Ja viikossa lisää sitten kokaruoteriöiden määrää, mikä kullekin sopii. Kiitos oikein paljon kaikille.